Vuosi 2023 oli mehiläisille myönteisen kehityksen vuosi. Voi sanoa, että se oli tietyllä tavalla paluu normaaliin pandemian, nopeasti kohonneen inflaation ja isojen sote-lainsäädännön muutosten jälkeen. Yksi myönteinen asia oli se, että mehiläisen kannattavuus parani merkittävästi edellisestä vuodesta aikaisempien vuosien hyvälle tasolle. Tämä johtui siitä, että pystyimme osittain siirtämään palveluidemme hintoihin kohonneen kustannusinflaation ja lainsäädännön muutosten vaikutukset, mutta pystyimme myös parantamaan kustannustehokkuuttamme skaalaetujen kautta. Palveluiden kysyntä kasvoi merkittävästi ja pystyimme myös kysyntään vastaamaan tarjonnan lisäämisen kautta. Mehiläisen vuoden 2023 liikevaihto kasvoi kaksinumeroista vauhtia 1,85 miljardiin euroon. Kasvu oli pääosin orgaanista ja se tuli kaikilta liiketoiminta-alueilta Suomessa ja Suomen rajojen ulkopuolella. Mehiläisen oikaistu liikevoitto oli 215,7 miljoonaa euroa tai 11,7% liikevaihdosta. Suhteellinen kannattavuus palasi aikaisempien vuosien hyvälle tasolle vaikean vuoden 2022 jälkeen. Myös tilikauden tulos nousi positiiviseksi yli 40 miljoonaan euroon. Mehiläisen verojalanjälki yhdessä ammatinharjoittajamme kanssa oli lähes 500 miljoonaa euroa vuonna 2023. Vuotta 2023 sävytti yksityisten terveyspalveluiden vahva kysyntä. Työterveyshuollon asiakkaiden määrä ylitti ensimmäistä kertaa yli 600 000. Lääkärikäynnit kasvoivat erittäin voimakkaasti ja pystyimme vastaamaan kovaan kysyntään rekrytoinnin ja tarjonnan lisäämisen kautta. Myös suun terveyden, mielen hyvinvoinnin, fysioterapian ja diagnostiikan palvelut kehittyivät erittäin vahvasti. Olemme hyvin ylpeitä korkeasta asiakastyytyväisyydestä ja lääkärikeskusten NPS-nettosuositusaste nousi kaikkien aikojen ennätykseen 90 tasolla. Vuosi 2023 toi ison muutoksen julkisiin palveluihin, nimittäin hyvinvointialueet aloittivat toimintansa 1.1.2023. Yhteistyömme hyvinvointialueiden kanssa käynnistyi sujuvasti. Lanseerasimme vuoden aikana hyvinvointialueelle suunnatun kokonaisvaltaisen Suomi-sote-palvelukokonaisuuden. Mehiläisen julkisen palvelun terveyskeskuksessa oli erinomainen palveluiden saatavuus. Päijät-Hämeessä otettiin Harjun terveyden optiovuodet käyttöön. Ja Mehiläisen toiminta Länsi-Pohjan keskussairaalassa jatkuu myös pitkällä päivitetyllä sopimuksella. Lisäksi investoimme viime vuonna julkisiin erikoissairaanhoidon palveluihin, muun muassa silmätautien, psykiatrian ja anestesian osalta. Mehiläisen sosiaalipalveluissa kannattavuus kehittyi myönteisesti useamman vaikean taloudellisen vuoden jälkeen. Onnistuimme hoitohenkilöstön rekrytoinnissa erinomaisesti ja pystyimme täyttämään uudet, korkeammat mitoitusvaatimukset. Investoimme voimakkaasti myös esihenkilöiden valmennukseen sekä laatutyöhön. Lisäksi panostimme myös yritysvastuun saralla kattavaan raportointiin uudet raportointivaatimukset täyttääksemme. Kansainvälisillä markkinoilla Mehiläinen laajensi toimintaansa Virossa, Saksassa ja Ruotsissa. Lisäksi terveydenhuollon ohjelmistoliiketoimintaan keskittynyt tytäryhtiömme BeHealth solmi useita uusia sopimuksia sekä Suomessa että kansainvälisesti. Haluaisinkin kiittää kaikkia asiakkaitamme ja yhteistyökumppaneitamme hyvästä onnistuneesta vuodesta 2023.